Tässä on tehokkain Cogn6-hengityksen harjoitus, joka kestää vain 10 minuuttia ja voi lievittää stressiä. Seuraa ohjausta mielikuvaa käyttäen ja yritä noudattaa ohjattua hengitysrytmiä saadaksesi parhaan rentouttavan vaikutuksen. Ensimmäinen kerta sisäänhengitys. Hitaasti, syvään hengitä sisään. Kuvittele itsesi laajassa tähtitaivaassa, rintakehä laajenee ja jokainen tähti täyttää sydämesi. Uloshengitys. Hellästi, puhalla ulos, anna hartioiden paineen kuin tähdenlento liukua yön taivaalla sulaen rauhaan. Toinen kerta sisäänhengitys. Nyt hengitä sisään ikään kuin imisit sisään raikasta yötuulta, anna rintakehän laajentua kuin sieni. Uloshengitys. Hitaasti, puhalla ulos, anna jännittyneiden hartioiden ja niskan muuttua näkymättömiksi yön varjoiksi. Kolmas kerta, sisäänhengitys. Hellästi hengitä sisään, kuvittele pehmeä kuunvalo valuvan yllesi valolla laajentaen rintakehää. Uloshengitys. Hitaasti puhalla ulos, anna hartioiden ja selän kuten laskuvesi rentoutua ja kuuvalo sulautua mielesi rauhaan. Neljäs kerta sisäänhengitys. Hengitä sisään kuin uisit laajassa avaruudessa, tuntemukset tulevat esiin rintakehän laajentuessa. Uloshengitys. Puhalla ulos, vakaasti ja jatkavasti kuvittele raskaat planeetat, jotka kevyesti liukuvat pois harteiltasi. Viides kerta sisäänhengitys. Hitaasti hengitä sisään, tunne avaruudessa lojuva sumu täyttämässä rintakehäsi. Uloshengitys. Tasaisesti puhalla ulos, anna kireyden harteissa kuin sumun pölyn hiljaa hälvetä. Kuudes kerta sisäänhengitys. Syvään hengitä sisään, sisäisen avaruuden kuten avautuvan avaruusmatkan rintakehä laajenee. Uloshengitys. Hitaasti puhalla ulos, anna kaikkien huolien kuin ulkokehästä irtautuen hiljaa haihtua. Seitsemäs kerta sisäänhengitys. Hengitä sisään, antaen näkymättömän tähtien kipinän virrata sydämeesi, rintakehä laajenee. Uloshengitys. Puhalla ulos, anna hartioiden rentoutua, tähtien valon hitaasti vapauttaen. Kahdeksas kerta sisäänhengitys. Hengitä sisään, kuten imisit kirkkaan tähtisillan, anna sen virrata laajentuvan rintakehän läpi. Hengittäessäsi ulos rentouta hartiat, anna tähtisillan valua huolettomaan tilaan. Yhdeksäs kerta sisäänhengitys. Syvään hengitä sisään, kuvittele itsesi liitelemässä tähtien keskellä, jokainen tähti loistaa rintakehässäsi. Uloshengitys. Hitaasti puhalla ulos, muuta hartioiden ja niskan jännitys tähtien hopeahohteeksi ja levitä se. 10. kerta sisäänhengitys. Hengitä sisään, avaa sydän, kuin aloitat loputtoman tähtimatkan. Uloshengitys. Puhalla ulos, tunne hartioiden laskeutuvan kuin pölyn hiutaleet, luonnollisesti raueten tuulen mukana. 11. kerta sisäänhengitys. Hengitä sisään, kuten pieni asteroidi saapuisi laajentuvaan rintakehän tilaan. Uloshengitys. Hengittäessäsi ulos, rentouta hartiat, anna asteroidin asteittain sulautua hiljaiseen avaruuden taustaan. 12. kerta sisäänhengitys. Hengitä sisään, tuo sisään hiukkanähtien välistä pölyä ja anna sen rintakehässäsi punoutua. Uloshengitys. Puhalla ulos, kevyesti kuin syystuuli ja salli hartioiden palata rauhalliseen tilaan. 12. kerta sisäänhengitys. Hengitä sisään ja kuvittele olevasi kuin laaja taivas, täynnä äärettömän laajenemisen mahdollisuuksia sinisessä avaruudessa. Uloshengitys. Hengitä ulos kuin kevyesti tuulen puhaltama valkoinen pilvi, anna hartioiden jännityksen haihtua pilvien mukana kevyeksi henkäykseksi. 14. kerta. Sisäänhengitys. Syvä hengitys sisään. Rintakehä täyttyy kuin luonnon hengitys, raikkaana, mukavana. Uloshengitys. Hengitä ulos. Rentouta niska ja hartiat.
kevyesti kuin putoileva lehti, joka tanssii tuulessa. 15 kerta sisäänhengitys. Syvä hengitys sisään, ikään kuin hengittäisit sisään uusia, elinvoimaisia maisemia. Uloshengitys. Hengitä ulos ja anna kasvojen ja hartioiden jännityksen hellittää, kuten kypsät tähkät hiljalleen. 16 kerta sisäänhengitys. Hengitä ja kuvittele kukka avautumaan kämmenelläsi, rehevä ja värikäs. Uloshengitys. Hengitä ulos, vapauta kehon paineksesta, kuten tuulen kuljettamat terälehdet hiljaa putoamassa. 17 kerta sisäänhengitys. Hengitä sisään kuin piirtäisit rauhallista vuoristomaisemaa, rintakehä täynnä raikasta ilmaa. Uloshengitys. Hengitä ulos, tunne sydämen rauhoittava vaikutus, vapauta ahdistus ja päivän väsymys. 18 kerta sisäänhengitys. Hengitä sisään kuin metsän raikas ilma, virkistäen koko kehoa, avartaen mieltä ja sielua. Uloshengitys. Hengitä ulos, kuin tuulen suhina lehtien lomassa, hiljainen ja rauhallinen. Anna niskan ja hartioiden rentoutua. 19 kerta sisäänhengitys. Hengitä syvään sisään, istuta siemen kehoosi ja kätke se syvälle rintakehääsi. Uloshengitys. Hengitä kevyesti ulos, kuvittele voima, joka helpottaa huolia ja tekee niskasta ja hartioista rennot. 20 kerta sisäänhengitys. Hengitä kuin hengittäisit hedelmätarhan raikasta ilmaa. Anna rintakehäsi laajentua vapaasti. Uloshengitys. Pitkä uloshengitys kuin pieni huokaus ja sitten nauru, hartiat rentoutuvat ja voima palaa. 21. kerta. Sisäänhengitys. Hengitä sisään aamuista kasteen viileyttä, kuvittele olevasi avoin ja vastaanottavainen tietoisuuden maailmassa. Uloshengitys. Hengitä ulos ja anna kaiken väsymyksen ja epävarmuuden hiljaa kadota tuulen mukana. 22. kerta sisäänhengitys. Hengitä sisään ja kuvittele liekki hitaasti valaisevan rintakehän joka kolkan. Uloshengitys. Hengitä ulos, tunne hartioiden väsymys katoavan kuin savuliekin hiipuessa. 23. kerta sisäänhengitys. Hengitä sisään, kuvittele, ettei rintakehä ole enää kiinteä tila, vaan laaja kuin savuverho, virtaava valtameri. Uloshengitys. Hengitä ulos, vapauta olematon paine ja suru valtamereen ja anna niiden luonnollisesti hälventyä. 24. kerta. Sisäänhengitys. Hengitä ja tutki kehon aavaa. Kuvittele itseäsi kuin kotka korkealla, joka tarttuu jokaiseen raikkaaseen ilmaan. Uloshengitys. Hengitä ulos kuin leijuvat valkoiset pilvet, hiljaa laukaisemalla uupumus ja paine. 25. kerta. Hengitä sisään. Hengitä syvään ja ala kuvitella sisäistä maailmaasi valtavana planeettana täynnä mysteeriä ja tuntematonta. Hengitä ulos. Nyt. Puhalla hitaasti, anna mielettömyyksiesi kuin yötaivaan tähdille sammua yksi kerrallaan hengityksesi mukana. 26. kerta. Hengitä sisään. Hengitä ikään kuin hengittäirsumin raikasta ilmaa ja anna rintasi muodostaa rajaton tila mahdollisuuksille. Hengitä ulos. Uloshengityksessä tunne, miten kehosi paine on kuin meteori, mikä välähtää ja häviää nopeasti. 27. kerta. Hengitä sisään. Hengitä syvään ja ala kuvitella, kuinka salaperäinen energia virtaa kehossasi kuin universumissa matkaten. Hengitä ulos. Sitten puhalla hitaasti ulos ja anna koko kehon paineen hajota kaukaisten galaksien pölynä hengityksesi mukana. 28. kerta. Hengitä sisään, vedä hengitystä niin, että uusi energia pääsee jokaiseen soluun ja antaa niiden tanssia universumin rytmissä. Hengitä ulos, puhalla ulos, aivan kuin hyvästelisit kaukaisia planeettoja ja anna kaiken väsymyksen hävitä äärettömään yötaivaaseen.
29. kerta. Hengitä sisään. Hengitä syvään niin, että oma olemuksesi kuin loistava tähti taivaalla on ainutlaatuinen. Hengitä ulos. Hengitä hitaasti ulos ja liuota kaikki huolesi universumiin. Anna niiden olla ja vapautua. 30. kerta. Hengitä sisään. Hengitä sisään ja rakenna mielessäsi tähtien välinen matka, jossa jokainen hengenveto tuo uuden toivon. Hengitä ulos ja jokaisessa uloshengityksessä muutat paineen mustaksi aukoksi ja anna sen kadota universumin rajattomuuteen. 31. kerta hengitä sisään, vedä henkeä, kuvittele meteori, joka murtaa pimeyden sisälläsi ja tuo kirkkaan valon. Hengitä ulos, puhalla kaikki huolesi ulos, anna paineen hälvetä kuin yö ja nuku rauhallisesti tähtien valossa. 32. kerta hengitä sisään. Vedä henki, tuo taivaan rannan laajuus sydämesi sisään, anna rintasi täyttyä äärettömällä tilavuudella ja keveydellä. Hengitä ulos, puhalla pitkästi ulos ja anna paineen muuttua savuksi hengityksesi mukana kuin yötaivaan tähdet hävitäkseen rajattomaan yöhön. 30. kerta hengitä sisääsi, anna mukavan ilman kuin jatkuvan tähtimeren, täyttää kehosi, valaen sisäisen valon. Hengitä ulos kuin vähitellen hajoava pilvikerros ja anna väsymyksen savun vapautua laajaan universumiin. 28. kerta, hengitä sisään. Hengitä syvään niin, että jokainen raikas ilmarahtunen puhdistaa koko kehosi kuin aamutaivaan tähdet. Hengitä ulos. Puhalla ulos rauhallisesti ja anna kaiken paineen ja väsymyksen hajota kuin murenevat planeetat. 35. kerta, hengitä sisään. Hengitä syvään ja kuvittele, kuinka jokainen hengenveto tuo uutta itseäsi universumissa. Hengitä ulos. Anna kaikkien jännitysten ja paineen liueta yössä kuin musta sumu avaraan taivaaseen. 36. kerta hengitä sisään. Vedä hengitykseesi syvää rauhaa ja tyyneyttä. Vie ne sydämeesi kuin tutkimalla universumin syvyyksiä. Hengitä ulos. Sitten puhalla hitaasti ulos ja anna kiihkeyden ja ahdistuksen hävitä kuin kaukaiset meteorit hetkessä ohi. Nyt olemme suorittaneet hengitysharjoituksen 36 kertaa. Kun teet 102 hengitystä 3 kertaa päivässä, se aktivoi ytimen, rentouttaa kehon ja mielen ja saa sydämen avautumaan. Nähdään seuraavalla kerralla.